Sotakirurgiaa Ukrainassa. Tänään päästään kuulemaan näkemystä ihan sieltä Ukrainalta kentältä käsiin. Ja meillä on vieraana tosiaan Ukrainassa tämän sodan aikana ollut ortopediakirurgi Karl Lübeck. Tervetuloa. Kiitos. Ja mun nimi on Leevi Leivo ja mun kanssa täällä juontamassa Rami Kurimo. Joo, tervetuloa kasvun puolesta. Kiitoksia. Ja ohjelma löytyy YouTubesta sekä podcast-alustoilta. Anna mennä, Rami. Joo, miten Karl, muistaksä, että minkälainen fiilis sulla oli, kun ihan ensimmäistä leikkausta aloitit Ukrainassa? Joo, kyllä. Se on sen verran tuoreeltaan vielä toi matka, että kyllä se on tuoreessa muistissa. Siitä jotenkin tietynlainen synkkyys ja pimeys ja todella kuumuus on jäänyt niin kuin tunteena mieleen siitä. Siitä leikkausympäristöhän on ihan erilainen kuin vaikka Skandinaviassa, Helsingissä tai Tukholmassa, missä mä muuten työskennellyt. Et koko tunnelma oli hyvin erilainen. Siinä alussa sitten tietenkin kielimuuri, kun ei puhu Ukrainaa eikä Venäjää, se tuo se oman mausteensa sitten siihen koko soppaan. Kun sä menit Ukrainaan, niin millaiseen maahan sä menit? Aika tuntemattomaan. Mä en ole koskaan käynyt siellä aikaisemmin. Menin maahan, mistä mulla ei ollut hirveästi odotuksia. Mulla oli lähinnä tiedossa, että siellä tapahtuu asioita, jotka ei sovi mun maailmankatsomukseen ja moraalikäsitykseen. Mutta aika vähän mä tiesin lopulta Ukrainasta. Joo. Voisi kohta mennä vielä Ukrainaan tarkemmin ja siihen itse sotakirurgiaan, mutta tässä voisi lyhyesti vielä avata, että minkälainen sun oma tausta on. Että miten susta tuli kirurgi ja ortopedi ja minkälaisia asioita sä oot sitten muuten lääkärinä tehnyt? Joo, eli siis mun tarina on semmoinen, mä olin ensimmäisen kerran leikkaussalissa mukana joskus alasteen alussa, kun isä ortopedia. Hän otti mukaan sitten sinne katsomaan ilkkaleikkausta ja sieltä se pikkuhiljaa se kipinä lähti. Siinä oli vähän vastoinkäymisiä sitten oikeastaan lukioaikana, kun ei kiinnostanut musiikki ja muut asiat, niin reputin sitten ylppärit ja sille ei pääse lääkikseen. Niin tein sitten erilaisia hanttihommia jonkun aikaa siihen, niin kun mä sain sen motivaation käydä uusimassa ylppärit ja sitten hakee lääkikseen. Lääkikseen alussa vielä mä ajattelin, että joo, että musta tulee kyllä ortopedi, mutta lääkikseen aikana, siinä mä tein vähän sivuhommia niin kuin lanssikuskina ja tämmöistä, niin meinas lähtee suuntautuu tuonne anestesiapuolelle toi uravalinta, mutta päädyin kuitenkin sitten ortopediaa ja vasta yleisiä ajatuksia ehkä, niin ortopediassa saa myös ajatella, että se ei ole pelkästään käsityötä. Joo, en ole itse lääkäri, mutta mä oon läheltä nähnyt sitä ihmisten hakemista sinne lääkikseen, mutta että ilmeisesti lääkikseen voi päästä, vaikka reputtaisi ylppärit. No ainakin silloin pysty pääsemään, että kyllä se vaatii paljon työtä ja nykyään se on muuttunut sillä tavalla, että vaaditaan, tai niin kuin ylppäreistä saa aika paljon pisteitä. Että se voi olla, että se on mennyt sen suhteen vähän huonompaakin suuntaan, että annetaan liikaa arvoa sille koulumenestykselle, kun en mä ainakaan ollut tarpeeksi kypsä silloin vielä päättääkseni loppuelämäni uraa. Ja en tiedä, onko sukupuolella siinä väliä tai merkitystä, mutta mun mielestä siitä ei yhtään haittaa, että saa pikkusen elämän kokemusta ehkä ennen kuin aloittaa lääkiksi ja kerkee näkemään muita ammatteja ja asioita. Miten sä muuten itse sanoisit, että mikä on tärkein taito tai ominaisuus lääkärille? Nöyryys oman osaamattomuuden edellä. Toi on asia, mitä tulee jatkuvasti esille ja siitä pitää niin kuin itseään myös muistuttaa, koska muuten sitä helposti lähtee vähän niin kuin
väärille poluille. Joo. Mistä tämä ajatus Ukrainaan lähtemisestä tuli? Ja oikeastaan voisiko kysyä, että milloin sä Ukrainassa sit olit? Mä olin siellä nyt tämän vuoden kesällä noin kuukauden jakson ja ajatus lähti siitä. Siis jotenkin sota ja sen kauheudet tuli tarpeeksi lähelle. Et on ollut aikaisemmin niin hirveän helppo sulkea silmät vääryyksille ja pahuudelle, jota tapahtuu maailmassa koko ajan. Mutta nyt se tuli jotenkin niin konkreettisen lähelle, että se herätti musta tosi, tosi vahvan tunteen. Ja samalla tiedot varsinkin siviileihin kohdistuneista iskuista, niin ne oli niin jotenkin vastoin mun maailmankatsomusta, että aika nopea siitä lähti sitä ajatus, että mitä jos mä lähtisinkin sinne jeesaa, että vaikka aika vähän mä voin yksinäisenä siellä tehdä, mutta jotenkin mä aina ajattelen niin, että se on kuitenkin parempi kuin ettei tee mitään. Oliko sotakirurgia sulle aikaisemmin jotenkin tuttu aihe? Oliko sä esimerkiksi lukenut siitä tai muuten sit perehtynyt? Olen lukenut siitä toki, mutta en ole ollut missään konfliktialueella aikaisemmin. Että jokainen ortopedi käytännössä kouluttautuu traumatologiaan, eli vamma oppii eri maissa vähän eri tasolla, esimerkiksi Pohjoismaissa. Mutta kun on se tietty perusosaaminen, niin sitä pystyy sitten syventämään aika helposti myös niin kuin opiskelemalla. Joo, kyllähän sitä miettii, että mitä minä voin tehdä. Tai moni varmaan miettii, että mitä minä voin tehdä, kun tämmöinen sota tulee lähelle. Ja etenkin kun tämä nytten sodan aloittanut osapuoli on meidän rajanaapuri ja tuossa lähellä meillä on oma historiamme niin kuin Venäjän kanssa ja muuta, niin ihan vaan ajatuksena, että kyllä varmaan niin kuin monilla se on ehkä käynyt mielessä, mitä niin kuin yksilönä, pienenä yksilönä pystyy sitten tehdä, ehkä jotenkin auttaa. Mutta lääkärin taito on tietenkin semmoinen, että siinä pystyy sitten konkreettistakin apua tai hyvinkin konkreettista apua antamaan. Sitten kun sä menit sinne Ukrainaan, niin miten se, jos vähän kuvaile sitä tunnelmaa vielä, että kun meni sinne paikan päälle, niin millainen se niin kuin tunnelma oli sitten siellä? Tuo on aika monimuotoinen kysymys, koska mähän tein myös paljon muuta kuin ihan perinteistä lääkärin työtä. Mähän vein sinne lääkintätarvikkeita ja lääkkeitä aika suuren määrän. Että ihan ensimmäiset kokemukset Ukrainassa oli jo rajalta, missä mä olin useamman tunnin kiinni pidettynä, kun haluttiin selvittää, että onko mä laillisilla asioilla siellä, joka onneksi sitten selvisi, että on ja pääsin lopulta maahan ja siinä matkan aikana muutenkin tuli muutoksia suunnitelmiin, eli ihan ennen lähtöä mun tarkoitus oli mennä Harkovaan, minne mulla oli hyvä kontakti, mutta se sairaala pommitettiin alas just ennen lähtöä. Sitten se tuli B-suunnitelma käyttöön ja ajoin sitten Kieviin ja siellä tapasin kontakteja ja lähdin järjestelemään sitten niin kuin uutta sijoituspaikkaa. Siinä oli aika paljon niin kuin alussa tämmöistä ihan käytännön asioiden järjestelyä. Mutta sitten siinä alkoi myös tämmöiset niinku koulutustyöt alkoi kohtalaisen nopeasti siinä. Että kyllä siinä niinku pääsi tavallaan niinku aika nopeassa tahdissa jo pääsi siihen niinku aistimaan sitä tunnelmaa, mikä siellä oli. Vaikka ensimmäisen päivänä saavuttua, niin en vielä niinku mennyt leikkaussa. Oliko nämä kontaktit niin kuin jotain valmiita vai oliko ikään kuin sitten jotakin tahoja, jotka järjesti näitä? Mä muistan silloin helmikuun, maaliskuun, keväällä, niin oli paljon kaikkia keräyksiä ja vastaavia täällä Suomessakin, että lähetät tavaraa ja sitten
myös niin kun ihmiset meni sinne, niin tai kuinka paljon se vaatii jotakin niin kuin valmiit verkostoja, vai oliko se sillä tavalla sitten helppo ikään kuin löytää jotain kanavia pitkin sinne? Verkostot on ihan kaikki kaikessa siellä ja mä saan sitten kavereiden ystävien kautta, sain pikkuhiljaa ennen matkaa lähin jo kasvattamaan niitä. Ilman näitä verkostoja, niin mä en olisi todennäköisesti edes päässyt maahan. Ja pahimmassa tapauksessa olisin siellä muista syistä tällä hetkellä, mutta siellä sitten niin kuin ne laajenee ne verkostot. Elikkä tulee lisää ja tahoja, joihin sitten oppii luottamaan ja tietää, että ollaan saman asian äärellä ja tavoite on pohjimmillaan sitten kaikilla sama. Miten itse asiassa tuossa kun nostit esille tämän luottamuksen, niin millä tavalla siellä sitten paikalliset ukrainalaiset reagoi siihen? Tai mikä fiilis sulle jäi siihen, että miten tälleen ulkopuolelta tuleviin auttajiin sitten suhtauduttiin? Se jäi hirveän positiivisena mieleen. Eli se tuli varsin konkreettisesti esille siellä traumayksikössä, missä mä olin, koska mä olin ainoa ulkomaalainen siellä ja siellä vastaanotto oli varsin lämmin ja niin kuin selkeästi siellä tarvittiin apua ja lähti jotenkin positiivisena se, että joku hullu suomalainen ajaa sinne hirveän määrä lääkkeitä ja muuta kamaa, jotka sattuu olemaan just niitä, mitä siellä tarvitaan ja lähtee sitten auttamaan niin kuin käytännön töissäkin siellä. Itse asiassa tuosta tulee mieleen, että minkälaisia, kun sanoit, että just lääkkeitä ja tarvikkeita, niin mitä kaikkia lääkkeitä ja tarvikkeita sitten sä veit sinne? Ja voisiko siihen kanssa vähän avata siitä, että mihin käyttöön ne tulee ja millä tavalla? Joo, mulla oli vähän vajaa 20 eri lääkettä. Mä olin siis selvittänyt kontaktien kautta sairaaloista ja terveysministeriöstä ja muista instansseista, että mitä siellä tarvitaan. Ja mä tein pelkästään niiden perusteella sitten listan, että nämä lääkkeet on ne, mitä mä vien. Mä jätin tarkoituksella pois ihan vahvimmat opioidit sen takia, koska mä ajattelin, että ne on semmoisia, että vaikka mulla olisi kaikki luvat ok, niin mä kuitenkin saattaisin joutua ongelmiin niiden kanssa. Eli siellä oli erilaisia nukutuslääkkeitä, paljon erilaisia antibiootteja, kipulääkkeitä ja oliko se nyt 18 eri valmistetta, joku vajaa 10 000 annosta oli. Ja sitten oli yksinkertaisia lääketieteellisiä tarvikkeita ihan tippaletkuista lähtien erilaisiin semmoisiin, että sai auton lastattua täyteen. Minkä kaikkien niin kuin eri... Tai mitä kaikki eri maalaisia se niin kuin kohtasit siellä ihmisiä? Et oliko siellä niin kuin kansainvälinen meininki vai oliko sitten ukrainalaisia sitten ihan harvat vaan jostain muualta? No siihen alussa Kiovassa oli vähän kansainvälisempi meininki, mutta sitten tämä traumayksikkö, mihin mä menin, niin mä en koko aikana siellä tavannut yhtään muuta ulkomaalaista. Että siellä oli kyllä käytännössä vaan ukrainalaisia. Olisiko toivottu enemmän apua ulkomailta? No ainakin se reaktio, mikä heistä näki, kun yksi ulkomaalainen tuli sinne, niin vaikutti, että olisi erittäin tervetullut. Entä kohtasiko siellä lainkaan venäläisiä? No ei silmästä silmää ainakaan, että mä en hirveän tarkkaan halua mennä niihin yksityiskohtiin, että ehkä että ketä kaikkia olen hoitanut tai näin. Mä voin niin kuin ylipäätään sanoa, että suuri osa oli sotilaita tai sota-alueella loukkaantuneita henkilöitä, mutta muuten se on semmoinen aihe, mistä mä en hirveän mielelläni puhu. Ymmärrän. Joo. Miten muuten sitten, kauan siinä kesti, että kun olisit päässyt sinne
päässyt sinne sairaalaan, että sitten oli jo ensimmäisessä operaatiossa leikkaamassa? Käytännössä mä olin seuraavana päivänä sitten. Sitten se ensimmäinen päivä, se oli hirveän suuri sairaala, eli siellä oli erilliset yksiköt ja se ensimmäinen päivä meni hyvin pitkälle siihen, että mulle esiteltiin se koko yksikkö ja mä tapasin niin kuin itse asiassa joka sen yksikön johtavat lääkärit siellä, jotka taas esitteli oma yksikkönsä ja mitä siellä tehdään ja näin, että yksi päivä meni kokonaisuudessaan tämmöiseen toimintaan, että seuraavan päivänä alkoi sitten käytännön työt. Joo, no vähän voisi ehkä, no mua kiinnostaa, tai yksi mikä on niin kuin täällä kun Suomessa seuraa, niin siitä on ehkä vähän vaikea ajoittaa saada kiinni, että siitä sodan intensiteetistä, että toisinaan tuntuu, että koko ajan tapahtuu ja sitten toisinaan, ja mitä muutenkin lukee niin kuin sotahistoriasta, että sitten taas aina sota ei välttämättä ole koko ajan semmoista aktiivista, niin mikä sun semmoinen yleistuntuma oli siellä, että oliko siinä aikana, kun sä olit siellä, niin sitten semmoisia, voisiko sanoa rauhallisempia kausia tai rauhallisempia viikkoja tai päiviä myös, vai oliko se koko ajan semmoista aktiivista, niin kun, että on tilanne päällä niin sanotusti, jos ymmärrät, mitä haen takaa? Joo, no tuon kuukauden aikana oli jotain yksittäisiä päiviä, saattoi olla, jolloin ei esimerkiksi ilmasireenit soinut, mutta pääosin ne soi joka päivää välillä useita kertoja, että kyllä se oli kovin läsnä, että ei olla niin kuin rauhan alueella. Ja muutenkin sitten siellä niin kuin traumayksikössä, niin siellä ei riittänyt resurssit hoitamaan kaikkia loukkaantuneita. Että vaikka ikään kuin olisi ollut rauhallisempi aika, niin kuitenkin potilaita riitti niin paljon, että se ylitti resurssit. Venäjä on onnistunut tuhoamaan aika paljon terveydenhuollon yksiköitä. Niitä oli mun käsityksen mukaan 700 silloin, kun mä sinne lähdin. Eli se vaikuttaa tietenkin aika paljon siihen, että kun ei ole infrastruktuuria edes missä hoitaa, niin sitten ne, jotka on jäljellä, niin on kovin pahasti ylikuormittuneita. Sitten jos on hiljaisempi hetki, niin ei se siinä näy. Potilaita riittää kuitenkin ihan liikaa. Jos on kiireinen hetki, niin jää vaan enemmän ihmisiä hoitamatta. Se voisi kysyä, että minkälaisia sitten oli tämmöiset tyypilliset potilaat, tai että minkälaisia vammoja sitten sulla oli siellä hoidettavana? Tai voiko se sanoa, että olisi ollut jotain semmoisia selkeitä tyyppikeissejä? Kyllä se voi sanoa. Siellä oli hirveän paljon oli palovammoja, tosi vaikeita palovammoja. Sitten oli paljon monivammoja, eli yhdistelmä erilaisia hankalia vammoja. Räjähdysvammoja oli erittäin paljon. Ne saattoi sisältyä, tai mikä vaan ruumi, jossa saattoi sisältyä niihin ja välillä useita. Ja sitten ehkä semmoinen, mikä eniten ja konkreettisimmin jotenkin tuli esille, on se, että kuinka vaikeita vammoja isokaliiberiset aseet aiheuttaa. Että se on niin kuin, vaikka sen on niin kuin tavallaan tiennyt, mutta sitten kun näki sen todellisuuden, niin se oli kuitenkin niin kuin jotenkin pahempi. Miten noissa tai niissä leikkauksissa, mitä itse olit tekemässä, niin kuinka kiire niissä oli? Sehän riippui tilanteesta. Yksi mun tehtävä, mitä mä tein, siis tuolla ollessanihan oli myös konsulttina toimiminen etulinjaan. Eli se päätösten tekeminen siitä, että mihin tämä kyseinen loukkaantunut potilas viedään. Että viedäänkö hän kenttäsairaalaan, missä oli sitten riippuen paikasta
joko todella huonot hoitomahdollisuudet tai sitten oli mahdollisuus tehdä joku henkeä pelastava toimenpide tai tuodaanko hänet siihen yksikköön suoraan, missä mä työskentelin, missä taas oli kuitenkin paremmat resurssit, vaikka nekään ei ollut hyvät. Mutta siellä oli esimerkiksi neurokirurgista osaamista ja laajasti koko niin kuin kropan kattavaa erikoisosaamista tarjolla ainakin jossakin määrin. Eli vaikea kysymys periaatteessa, ne, jotka selvisi sinne asti, niin kyllä heillä oli niin kuin ainakin jonkunlaista toivoa. Mutta voiko sanoa, että tuliko vastaan myös sellaisia potilaita, joissa se hengissä säilyminen sit olisi ollut kiinni ihan yksittäisistä minuuteista? Siis vaan varmasti oli semmoisia potilaita, mutta niin niissä se on kyllä enemmän kyse siitä, että ei tule linjassa, jos on vaikka hankala talara ja suonivammat, että laitetaan se kiristysside saman tien siihen tai on paine ilman rintaa, että se puretaan saman tien. Nämähän on niitä semmoisia, missä oikeasti on kyse minuuteista. Sen jälkeenhän on aikaa niin kuin aina jonkun verran lisää lähteä niin kuin sitten hoitamaan sitä asiaa. Voiko sen sanoa silleen, että jos se potilas on selvinnyt sairaalaan asti, niin silloin sitten taas on, että vaikka olisi siis muuten vakava tilanne, niin sitten se on vähän rauhallisempi kuitenkin. No sitä ei voi ihan suoraan noin sanoa, että kyllähän niin kuin osa tosi potilaista, joilla oli todella laajat ja pahat palovammat, plus sitten hankalia aivomurtumia ja rintakehän vatsa-alueen vammoja, suolistovammoja ja tämmöisiä, niin kyllä he voi säilyä hengissä siinä niin kuin ensimmäiset tunnit, mutta ennuste on kuitenkin todella huono. Miten sä sanoisit, tai kun just mainitsit tuon, että resursseista on pulaa, niin sanoisitko sä, että jos sinne Ukrainaan saataisiin enemmän vielä lääkintä henkilöstöä tai lääkintäresursseja, niin voitaisiin pelastaa enemmän ihmishenkiä, mitä tällä hetkellä pelastetaan? Kyllä. Ja se ei ole pelkästään henkilöistä, vaan se on myös tarvikkeista kiinni. Eli siellä ei riitä se, että on pelkkä se osaaminen, vaan pitää olla myös tarvikkeet, että saa se hyödynnettyä sen koko potentiaalin. Ja se oli kanssa asia, mistä mä yllätyin, että ne tarvikkeet, joilla siellä joutuu leikkaamaan ja hoitamaan, niin oli kovin erilaisia kuin mihin on tottunut sitten länsimaissa. Et voisi myös sanoa, että me ei olla liikaa niin kuin länsimaiden tämä materiaalinen apu, niin kuin täällähän se on niin eri, kun luet lehdestä tai kuuntelet ministerien tiedotteita, että nyt lähtee sitä ja tätä, mutta että siellä oikeasti siellä paikan päällä olisi vielä pulaa näistä tarvikkeista. On ja todella suuri pula. Ainakaan tämä yksikkö, vaikka tämä oli suuri yksikkö, missä mä olin, niin en mä siellä nähnyt tämmöisiä. En mä siellä nähnyt mitään merkkejä niin kuin lahjoituksista tai mistään oikein muustakaan. Että se voi olla, se on iso maa, että siellä on niin paljon näitä keskuksia sitten. Niitä riittää ja ne keskitetään johonkin paikkoihin. Lahjoitukset ei riitä joka paikkaan. Eli kyllä se pula on todella niin kuin suuri ja konkreettinen. Miten vielä, kun just sanoit sitä, että teet myös tämmöistä konsultoivaa työtä sitten, niin kuinka usein tuli vastaan potilaita, joiden kohdalla sitten joutui toteamaan, että nyt tässä ei ole mitään tehtävissä? Että nyt ei enää kannata edes yrittää hoitaa, koska on jotenkin niin paha tilanne. No kyllä aina pitää joku ratkaisu tehdä sen suhteen, tai tietty priorisointi sen suhteen, että jätetäänkö potilas siihen paikkaan ja annetaan kipulääkettä vai viedäänkö
joukkojen sidonta paikalle vai kenttäsairaalaa vai yritetäänkö lähteä tuomaan sitten traumakeskukseen ja siinä sitten joku päätös tehdään aina. Ja ylipäätänsä niin kuin monipotilastilanteessahan se pitää myös aina priorisoida jotenkin ja laittaa järjestykseen ne, kellä on niin kuin suurin toivo, niin tietenkin korkeammalle sinne ja myös suhteuttaa se vammoihin, että minkälaisia vammoja on. Tietyt vammat vaatii vaan niin paljon nopeampaa hoitoa. Ja sen takia vaikka munkin niin kuin koulutuksista, kun koulutin ihan etulinjan myös sotilaita, niin liittyi siihen, että mun mielestä heidän täytyy pystyä niin kuin purkamaan se paineilmarinta ja osata käyttää se kiristysside, eli tehdä nämä niin kuin todella yksinkertaiset toimet sille, että potilaalla on ylipäätänsä minkälainen mahdollisuus selvitä hengissä. Itse asiassa noin kaksi esimerkkiä, niin jos ne vielä avaisi, että minkä tyylisessä tilanteessa ne on semmoisia toimenpiteitä, joita sitten tyypillisesti täytyy tehdä? Mä en tiedä kuinka, tai mikä on tämän podcastin niin kuin yleisö, minkälainen, onko tässä niin kuin paljon lääkäreitä tai hoitohenkilökuntaa vai onko tässä enemmän? Täällä on kaiken taustaisia ihmisiä, lääkäreitä varmasti myös, mutta myös paljon tietenkin muita. Niin, siis paineilmarintahan tarkoittaa sitä, että keuhko pussiin lähtee kertymään ilmaa niin paineella sillä tavalla, että se ei pääse sieltä pois. Ja se tekee sitten sen, että se lähtee työntämään keuhkoa pienemmäksi ja ääritapauksessa jopa toiselle puolelle rintaonteloa. Ja tuommoisen tilan, tai toi on tappava tila, ellei sitä painetta pura sieltä keuhkopussista. Ja sen voi tehdä neulalla tai veitsellä tai millä tahansa. Se toimenpide ei ole hirveän vaativa, mutta jos ei sitä tee, niin siihen menehtyy. Ja sen jälkeen sillä, että saa purettua sen paineen sieltä, jolla taas sydämen normaali toiminta lähtee palautumaan ja samoin keuhkojen normaali toiminta, niin sitten on taas aikaa lähteä hoitamaan sitä perussyytä. Eli se on semmoinen todella nopeasti tappava tila. Ja käytännössä sotilailla on tämmöiset neulat, jotka on tarkoitettu ihan tätä varten. Mutta osalla oli jonkunlainen koulutus sen käyttöön, mutta osalla ei ollut minkäänlaista koulutusta, että milloin sitä pitää käyttää ja millä tavalla sitä pitää käyttää. Ja toinen asia sitten on nämä massiiviset, vaikka alaraajan verenvuodot, niin niissä on myös hirveä kiire, jos esimerkiksi reiden puolivälistä puuttuu jalka tai siellä on isot suonet mennyt rikki, niin se on silloin ensimmäinen asia, mikä pitää hoitaa, koska siinä ei ole todellakaan paljon aikaa ennen kuin sitten vuotaa kuiviin. Joo, itse asiassa tuossa voisi käydä läpi semmoista, että missä järjestyksessä, jos puhutaan nyt traumapotilaasta tai ihmisestä, jolla sitten on lukuisia eri vammoja, niin missä järjestyksessä sitä potilasta hoidetaan? Että mitkä asiat tarkistetaan tai varmistetaan ihan ensimmäisenä ja sitten mitä seuraavaksi? Joo. No yksi semmoinen hirveän yleisesti käytetty on semmoinen ABC-periaate, joista niin kuin nämä kolme ensimmäistä, eli A, B ja C on ne tärkeimmät, eli ensimmäiseksi pitää katsoa, että potilaan ilmatieto on auki, koska jos ilmatieto ei ole auki, niin ei hengitys voi toimia. Eli airways.
Airways. Toinen on sitten B, niin kuin breathing, eli hengitys. Ja se liittyy just esimerkiksi taas tähän paineilmarintaan. Nämähän siis arvioidaan hirveän nopeasti. Nämä todella nopeasti pystyy arvioimaan. Ja kolmas on sitten circulation. Ja siinä on muitakin kirjaimia sitten, jolla se jatkuu, mutta ehkä tässä yhteydessä tämä on nyt aika semmoinen hyvä perussääntö. Ja siihen on lisätty oikeastaan viime vuosina semmoinen pikku C vielä tämän ABCn eteen, joka tarkoittaa niin kuin massiiviverenvuotoa. Eli just tämmöistä, mistä mä puhuin äsken, että jos on räjähdysvammassa reiden puolivälistä raaja irronnut ja se vuotaa valtoimenaan, niin se pitää ekana tukkia. Ja siitä vasta mennä tähän ABC:hen, koska ne on niin suuria putkia, että ne tyhjentää sitten ihmisen verivolyymin hetkessä. Miten sä sanoisit sun kokemuksen mukaan, niin oliko sotilailla ja muilla ihmisillä, mitä siellä nyt sitten hoisi, niin hyvät tämmöiset lääkinnälliset valmiudet, voisiko sanoa, tai siis että just tämmöiset niin akuutti itsehuolto ja muu, niin miten sä niin arvioisit, että mikä sotilaiden tai muiden ihmisten niin kuin tämä jotenkin osaamistaso oli näiden suhteen? Se oli hyvinkin vaihteleva. Lääkintämiehillä oli lähtökohtaisesti varsin hyvä. Hyvä ja samoin kyllä toi niin kuin kiristyssiteen laitto tai millä nimellä sitä nyt haluaa kutsua, niin se oli kyllä iskostettu hyvin syvälle jokaisen sotilaan päähän. Että se on niin kuin, se on yksinkertainen toimenpide, mutta jos on hankala alaraajavamma, niin eikä ole sitten osaamista vaikka muuta tehdä, niin tekee sen sitten, tekee jotain. Se voi olla ihan ratkaisevaa siinä niin kuin selviytymisen kannalta. Entä sitten CABCn lisäksi, niin jos on kyseessä just monivammapotilas, niin onko sitten jotain semmoista tiettyä järjestystä, että jos miettii vaikka, että sydän, keuhkot, suolisto, aivot, että missä järjestyksessä sitten lähettäisiin esimerkiksi leikkaamaan? On, kyllä siihen on ihan samat. Kyllä niin kuin erilaisia traumakursseja ja tämmöisiä on useita eri, mutta samat perusperiaatteet, missä on kaikissa. Eli käytännössä ekana sitten, kun tämä, niin kuin nämä ABC-tyylin asiat on hoidettu, niin sitten se on thorax-alueen vammat ensimmäisenä ja sitten ja vatsan alueen vammat. Sitten lantion alueen vammat, siellä on myös suuria vuotoja voi olla. Sitten tulee kallon sisäiset vammat ja näin poispäin. Siinä on kyllä ihan selkeä niin kuin logiikka. Ja se on hyvä, että näissä on semmoinen aina selkeä sheema, mitä noudatetaan, koska silloin se pysyy selkeänä se potilaan hoito. Joo, onko sulla Rami vielä lääketieteeseen tai tähän hoitoon liittyviä kysymyksiä? Mulla olisi jo vähän sitten eri aiheesta, mutta siirrytäänkö jo? Joo, mennään vaan eteenpäin. Joo, haluaisin, jos mä saan tässä välissä sanoa, niin yksi asia mun niin kuin tämän matkan myötä nousi kyllä arvostus hirveän paljon. Mä tiedän, että Suomessa on kokeneita pitkän linjan kirurgeja, jotka on käynyt kriisialueilla. Niin arvostus heitä kohtaan nousi niin kuin todella paljon nyt, kun itse näki tämän tilanteen ja miten silmiä avaava tämä oli ja haluan samalla myös kannustaa kaikkia ehkä niin kuin nuoremman polven kirurgeja siihen, että tämmöinen matka niin kuin opettaa kyllä monella tavalla aika paljon. Niin mitä sä sanoisit, että toi reissu antoi sulle tai toi kokemus? No nythän on vielä aika lyhyt aika, että sitä ihan lopullista oppia mä en ole varmaan vielä saanut. Ja vielä kun tämä matka on nyt tehty, mulla vielä avustustyö on kesken. Eli tämä projekti on vielä kesken, niin mä en osaa ihan lopullisesti vielä vastata. Mutta itse matka avasi jo todella paljon silmiä sekä pahuudelle että hyvyydelle. Ja että pahuuden keskellä on kuitenkin melkein aina myös hyvyyttä.
hyvyyttä. Ja mä luulen, että mä tuun seuraavan vuoden aikana ymmärtämään ja oppimaan aika paljon lisääkin tästä. Nyt kun sä oot palannut Suomeen, niin onko sä edelleen jatkanut aktiivisesti sitä Ukrainan tilanteen seuraamista vai onko tullut jonkinnäköistä ähkyä vai niin kuin mihin suuntaan nyt se tavallaan, voisiko sanoa, tai kuinka aktiivisesti sä edelleen ikään kuin elät siellä sodan keskellä? No toi ähkyhän on suuri ongelma tässä. Ennen kuin mä annoin ensimmäisen haastattelun tähän mun matkaan liittyen, mä mietin sitä kuukauden. Mietin, että miksi mä annan, mitkä olisivat motivaatiot, että mä antaisin, koska mä en niin kovin hyvin ehkä viihdy julkisuudessa sillä tavalla. Mä näin, että asia on kuitenkin tärkeämpi ja koska ihmiselle tulee ähky, toi sana oli itse asiassa aika hyvä, että sota rupeaa tulemaan joka tuutista, niin mä ajattelin, että ehkä se on ihan hyvä, että tulee erilaisia niin kuin muistutuksia siitä, että se sota on edelleen käynnissä ja se on todellisuutta. Ja ne kauhut ei ole vaan sanoja, jotka on kirjoitettu paperille, vaan ne on ihan totta. Mun omalla kohdalla mä oon joka päivä yhteydessä Ukrainaan edelleen. Elikkä mä en ole halunnut antaa itselleni sitä mahdollisuutta, että ähky saisi tulla, koska silloin mä vähän rikkoisin omia periaatteitani siinä. Elikkä koko ajan, tai se on niin kuin, mä sanoin, että toinen jalka on siellä, kun ne on kummatkin täällä, mutta on kuitenkin aktiivisesti siellä koko ajan sinne yhteydessä. Kuinka hyvin sun näkökulmasta niin suomalainen uutisointi vastaa sitä, minkä kuvan sä sit sait siellä ihan Ukrainan paikan päällä ollessa, että kuinka hyvän käsityksen saa Suomen mediasta sun mielestä? No mulla jäi silloin, kun mä lähdin sinne, niin mulla oli ruususempi kuva kuin mitä todellisuus oli. En tiedä, oliko mä suojannut itteni jotenkin sillä vai onko se ollut ihan niin, että se on ollut liian ruusunen kuva, mutta se jäi mulla ihan vahvasti niin kuin mieleen, että todellisuus jotenkin tuntui kauheammalta kuin mitä se oli. Se on tietenkin sitten, kun näkee todella hirveitä ihmiskohtaloita, hajonneita perheitä ja todella suurta surua, niin se väkisinkin sitten niin kuin on eri asia kuin se, että lukee lehden sivulta jonkun tapahtuman tai joukkohaudan löytymisen tai muut. Kun sanoit just, että siellä pahuuden lisäksi näki myös hyvyyttä, niin tuleeko sinulla mieleen joitain semmoisia yksittäisiä, en tiedä voisiko sanoa, onnistumisen kokemuksia tai semmoisia jollain tavalla hetkiä, missä jotenkin on kuitenkin sit pystynyt löytämään semmoista pientä iloa sitten sen kaiken kauheuden keskellä? Joo, kyllä niitä tuli useita. Tietenkin aika moni liittyi siihen, että sai työskennellä sitten paikallisten kollegoiden kanssa ja sain yksi päivä nyt tosi, tai tuli hyvälle tuulelle, kun yksi ortopedi sieltä lähetti mulle viestin, missä hän kiitti niitä oppeja, joita hän oli saanut. Ja hän koki sen todella merkitykselliseksi, vaikka mä en lopulta niin pitkä aika siellä ollutkaan. Ja toivoi, että jos vaan mitenkään mahdollista, niin että sitä hän mielellään niin kuin haluaisi lisääkin oppia. Että se viesti oli hirveän hyvän tuulinen ja todella niin kuin täynnä tavallaan pyyteetöntä kiitollisuutta asiasta, mihin mä en ollut edes kiinnittänyt huomiota. Yhtään sen enempää, että tämän tyylisiä asioita tuli kyllä esille. Sitten tietenkin konkreettista potilaan hoitoon liittyvää asiaa, mutta suuressa linjassa mä luulen, että se, miten me pystytään parhaiten auttaa, liittyy kouluttamiseen ja tarvikkeiden toimittamiseen niin, että ne päätyy sinne, missä niitä todella tarvitaan. Entä sitten, tuliko missään vaiheessa turhautumisen tunnetta?
Meinas kyllä tulla siinä ne ekat 8 tuntia, kun mä olin siellä tullissa ja mulla oli sekä kiovalainen juristi, että tullimiehet sanonut, että mua odottaa 7-8 vuotta vankeutta. Ja kun mä tiesin, että mä oon täysin hyvällä asialla ja siinä meinas tulla läpi tämmöinen turhautumisen tunne, mutta mä sain onneksi sen pidettyä niin kuin kurissa. Mä olin tehnyt aika paljon niin kuin ajatus tai mielikuva, että tämmöisiä harjoitteita ennen matkaa sen suhteen, että mä en yllättyisi hirveästi mistään. Koska missä vaan tilanteessa rauhallisuus ja se, että pysyy rauhallisena, kun on se kaikista vaikein tilanne, niin on avain siihen, että se onnistuu se, mitä on tekemässä. Mutta muutenkin matkan aikana, niin kyllä niin tuli tietenkin hetkiä, missä turhautuneisuus yritti taas päästä ihon alle. Ja jos mä olisin pidemmän aikaa ollut siellä vaikka 1,5 vuotta, niin ihan varmasti se olisi päässytkin. Sillä, että joutuu tekemään töitä tarvikkeilla ja olosuhteissa, mitkä ei ole niin kuin tehty sitä varten niin. Ja tietää, että 2000 kilometrin päässä tilanne on täysin toinen. Miten vielä, jos kuvailisi sitä sairaalaympäristöä, niin mitkä asiat oli eri tavalla kuin sit Suomessa? Ja jos siellä oli joitain tiettyjä haasteita ihan sen sairaalan toiminnassa, niin minkä tyyppisiä haasteita sitten ne oli? No, semmoinen yleisilme koko sairaalasta oli varmaan liittyen tähän sotaan niin hirveän synkkä. Tai että siellä ei niin kuin valoja ollut päällä ja joka paikassa oli vähän hämärää, joka mä ymmärsin kyllä niin kuin yöaikaan, että ei haluta, että valoja pidetään päällä, mutta se oli myös päiväaikaa. Tämän tyylinen niin kuin erikoinen tunnelma, hirveän erikoinen. Ja muuten siellä sitten se kielimuuri ja se, että ei ymmärtänyt kieltä, se toi lisää sitä erikoisuutta. Että välillä tuli sen siihen hetki, että sitä vähän katteli ympärillä ja miettii, että missäköhän mä oikein oon nyt. Että onko musta oikeasti mitään hyötyä täällä ja siellä onneksi oli sitten pari kollegaa, jotka puhuu kohtalaista englantia, jotka oli käytännössä aina sitten kuitenkin käytettävissä jotain kautta niin kuin avuksi tulkkaamaan. Mutta mä oikein osaa muuten sitä sanoa, että se täytyy melkein kokea se tunnelma. Tunnelmassa on hirveän vaikea kuvailla muuten. Onko siinä mitään semmoista, tai jos miettii silleen, että elokuvista tai sarjoista on, tai on elokuvia ja sarjoja, joissa sitten on kuvattu sotakirurgiaa tai sitten konfliktialueella sairaaloiden toimintaa, niin oliko se paikan päällä oleminen, tai että muistuttiko se paikan päällä oleminen mitään semmoista, mitä olisit nähnyt ehkä jostain leffasta tai sarjasta aikaisemmin, vai oliko se semmoista, että se vaan on, vähän niin kuin sanoit, että se pitää itse kokea. Joo, mä en ole kyllä suoraan spontaanisti, mulle ei ole tullut kyllä ajatuksia siitä, että hei, tämähän on ihan kuin leffasta. Leffasta tämä juttu. Ja siinähän pitää muistaa, että tässä menee helposti sekaisin sitten niin kuin eri asiat, niin kuin vammautuneen hoito ihan täysin ensilinjassa lääkintämiehen toimesta tai joukkojen sidonta paikalla. Kenttäsairaalassa, joka tosiaan voi olla hyvin edistyksellinenkin, ja sitten niin kuin tavallaan tässä niin sanotussa viimeisessä hoitopaikassa, missä mä työskentelin, eli missä periaatteellisella tasolla pitäisi olla niin kuin mahdollisuudet hoitaa kaikkia vammoja. Mutta sitten ei niitä kuitenkaan käytännön tasolla ollut.
ylpeys ja nöyryys. Sä sanoit alussa, että nöyryys on lääkärille tärkein ominaisuus, mutta kun sä olit siellä Ukrainassa, niin näkyykö sun ympärillä ylpeyttä omasta tekemisestä? Tai näikö sä sun ympärillä, että ukrainalaisilla oli tai sitten siellä sairaalassa sun kollegoilla? Tai? Ei, kyllä siellä mä näen aika paljon nöyryyttä. Siellä ei tullut sellaista. Suomessa on nähnyt jonkun verran ylpeyttä ja varmaan itsekin sortunut siihen joskus, mutta tuolla ei tullut kyllä esille. Kyllä se oli niin kuin, vaikka siellä oli huumoria ja pystyttiin niin kuin juttelemaan kevyistä asioista, vakavista asioista, niin kukaan ei näyttänyt kyllä ylpeyttä. Kaikki jotenkin ymmärsivät, kuinka vakava tämä tilanne on heidän maalleen. Se ei ole vaan tämä hetki siinä, vaan se on myös se, mitä sodan jälkeen on. Uusinta rakentaminen ja koko terveydenhuoltojärjestelmän saaminen pyörimään uudestaan. Jo nämä niin kuin reilu puoli vuotta, mitä on takana, niin tulee tekemään usean vuoden vahingot tällä rintamalla. Ja he ymmärsivät sen, että he ei kyllä halunneetkaan olla ylimielisiä millään tavalla. Tuossa nostit huumorin esille, niin musta tuntuu, että se voi olla monille ihmisille tuttu, että patologeilla on vähän musta huumorintaju ja ehkä sitten kirurgeilla ja psykiatreilla, mutta et miten sä itse kuvailisit sitä, että minkälaista se huumori sitten siellä Ukrainassa oli ja millä tavalla se, että just kun siellä näkee niin synkkiä asioita, tulee pahuutta vastaan, niin miten sit huumorin avulla sitä käsittelee tai minkälaista se oli? Huumorihan on osalle ainakin meistä keino selvitä vaikeista tilanteista. Tilanteesta, että esimerkiksi leikkaussalit, ne oli siis välillä ne oli niin kuumia, että se on suora vertaus saunaan on ihan täysin asianmukainen ja se, niin kuin, en mitään vitsiä ole tähän heittää niin kuin suoraan siihen, mutta se kuitenkin ylläpidettiin koko ajan semmoista niin kuin, tai pyrittiin ylläpitämään semmoista vähän kevyttä tunnelmaa siitä, että kaikki jaksaisi. Koska vaikka tuo kuumuus oli niin, vaikka mä oon niinku tottunut saunomaan, niin en muista, niinku, että leikkaussalissa olisi koskaan ollut. Vaikka välillä kuumaa on ollut, mutta niin kuumaa, että meinaa taju lähteä. Koska mä en ollut tajunnut silloin ensimmäisen päivänä, että mun pitää ottaa omat vesipullot mukaan. Että kun en mä voi sitä hanavettä juoda siellä, niin kyllä siinä pääsi ekana päivänä laihtuu lyhytaikaisesti valitettavasti, mutta aika monta kiloa. Kilo ihan sen takia. Kuinka tarkka muuten seuranta siellä oli koko ajan päällä siitä niin kuin yleistilanteesta siellä sodasta, että mitä esimerkiksi muilla rintamilla tapahtuu tai näin, että oliko siellä koko ajan niin kuin tieto liikkuva ja oliko välillä semmoisia hetkiä, että oltiin vähän ehkä niin kuin hämärän peitos siitä kokonaiskuvasta? Tuohon mä en halua kommentoida. Okay. Entä sitten vielä, kun just sanot, että siellä nämä ilmahälytyksestä sireenit kuuluu melkein joka päivä, niin kuinka usein sitten taas, tai oliko niin, että sit jos ne kuuluu, niin sit se tarkoitti, että sitten hakeuduttiin jonnekin suojaan. Tai miten ne hälytykset sitten heijastu siihen sairaalan toimintaan? No, ei hirveästi juuri millään tavalla. Siellä oli pommisuojissa, oli leikkausyksiköt ja synnytysosastot, rakennettu tämmöiset väliaikaiset. Mutta koska niitä oli niin tiheesti, niin sehän johti siihen, että ei niin hirveästi lopulta reagoitu, että mikä on tietenkin huono asia, koska jostain syystä ne aina soi, mutta sitten kun niitä oli niin tiheesti, niin siinä olisi
jos olisi ihan jokaiseen reagoinut, niin se olisi häirinnyt sairaalatoimintaa jo niin merkittävästi, että käytännössä ne vaan niin kuin oli siellä taustalla. Kuinka paljon tuli mietittyä sitä, että, tai tuliko mietittyä sitä, että mahtaakohan sitten nyt osua? Että jos miettii, että miten Venäjä on toiminut Ukrainassa, että siellä on pommitettu sairaaloita, niin kävikö jotenkin se mielessä vai oliko se niin, että se jotenkin sillä hetkellä niin kuin piti sitten vain työntää, tai että sen halusi jotenkin työntää pois mielestä? Joo, se oli pakko työntää pois mielestä. Muuten ei olisi voinut keskittyä siihen työhön. Et mä en kyllä siellä ajatellut sitä juuri yhtään. Jälkeenpäin mä oon sitä miettinyt jonkun verran, mutta ihmismieli on mielenkiintoinen, että kun oikein keskittyy johonkin asiaan ja henkisesti valmistautuu johonkin asiaan, niin sitä pystyy aika hyvin siirtämään tietyt asiat ulkopuolelle ja keskittymään siihen sitten, mikä on työn alla. Joo. Miten muuten, tässä nyt on useastakin eri aiheesta, oot kertonut, mutta onko jotain muita semmoisia mieleenpainuvia juttuja, mitä silleen haluaisit nostaa tässä esille? No, mun mielestä edelleen on tärkeintä se, että me ei unohdeta, tai että länsi ei unohda, mitä on meneillään, ja se, että tämä sota on todellinen, ja se on ihan mun mielestä tärkein asia, koska aikaa kuluu, niin asiat ei olekaan enää niin tärkeitä, ne ei tunnu yhtä raflaavilta ja vaikka ne on ihan yhtä tärkeitä edelleen ja ihan samalla tavalla ihmisiä menehtyy ja siviileitä menehtyy, että täytyy ainakin yrittää olla ummistamatta silmiä parhaansa mukaan. Joo, toi mitä sä sanoit aiemmin, että ei sitä materiaaliapua siellä et itse ollut niin kuin juurikaan nähnyt, niin toi on kyllä semmoinen asia, mikä voin sanoa, että musi itsessäni nyt kyllä aiheuttaa vähän semmoista turhautumisen tunnetta. Että just kun siitä on niin paljon puhuttu täällä, että se on niin tärkeää, mutta sitten jos se konkreettinen kokemus sieltä on niin eri, niin. Joo, mutta tuohon mä sanoisin sen, että tuo oli vaan kokemus tästä yhdestä yksiköstä. Eli apua sen varmasti menee perille, mutta se on niin suuri maa, että sitä ei riitä kaikkialla. Mulla itse asiassa yksi kysymys tulee mieleen ja mä voisin näyttää sen teille molemmille. Mutta miten sanoisitte, että miten tämän sodan syttyminen tai että miten tämä Venäjän hyökkäys ja nyt tällä hetkellä on kun tätä jaksoa nauhoitetaan, niin onko nyt menossa päivä 200? Muistaaksä, Leevi? No yli puoli vuotta kuitenkin sotaa käyty. Niin että millä tavalla, tai että onko tämä vaikuttanut teidän ihmiskuvaan tai maailmankuvaan jollain tavalla? Ja erityisesti nyt tietty alkuun se, että miten silleen siellä Ukrainassa oleminen on heijastunut tuohon noin. Että onko jotenkin silleen niin kuin tietyt asiat omassa mielessä tai maailmankatsomuksessa mennyt sitten jollain tavalla ihan kokonaan uusiksi. Ja Leeville sama kysymys, jos miettii, että mekin ollaan nyt tätä Ukrainan sotaa tässä podcastissa käsitelty jo useammassa jaksossa. Niin. Joo, siis mä jotenkin haluan ajatella asioita positiivisesti, mutta sen on taas ymmärtänyt, että ihmiset ei välttämättä opi omista virheistään. Tämä on nyt ehkä viittaus toiseen maailmansotaan. Mä haluan uskoa, että hyvyyttä on kuitenkin enemmän kuin pahuutta. Mä oon jotenkin aika vaikuttunut siitä, kuinka suuri valta propagandalla voi olla ja myöskin niin kuin henkilökohtaisella tasolla
mä en sinänsä ollut yllättynyt siitä, mutta esimerkiksi mun työ toimia siellä lääkärinä ja niin kuin tehdä humanitaarista työtä, niin on johtanut siihen, että mun henkeä on uhattu kahteen eri otteeseen ja tämmöisiä asioita, jotka niin kuin, ei ole mun mielestä niin kuin rehtiä. Et siviilien tappamiset, tämmöiset, ei se ole, niin kuin, ei se ole oikein. Et jos maat sotii, niin sit siellä sotilaat saa sotia, mutta se, että tuhotaan niin kuin laajasti sairaaloita, kouluja ja tapetaan siviiliväestöä, niin se menee niin, tai se on niin väärin mun maailman katsomuksessa. No mä oon ehkä vähän huono tuohon vastaamaan sinänsä, koska mä oon ollut täällä Suomessa koko ajan turvassa ja ikään kuin ulkopuolelta katsonut tätä, mutta mä ehkä lyhyesti vaan sanoisin, että se mikä mun oman ajattelu on, niin kuin syöpyni just se, että kaikki on mahdollista hyvässä ja sitten pahassa myös. Että ei ole mitään niin kuin iän niin kuin sitoituksia, että tilanteet voi muuttua ja kaikki on mahdollista. Joo, koska just sen voi sanoa, että jos 5 vuotta sitten olisi joku kysynyt, että voisiko kuvitella, että naapurimaana on sotaa käyvä maa, tai että Suomen naapurina on sotaa käymä vaan, niin ei silloin välttämättä ihan olisi tullut mieleen, että okei, että vaikka tämä Krimin tilanne sinänsä oli jo semmoinen jonkunnäköinen, voisiko sanoa ehkä hälytysmerkki tai tämmöinen herätys, niin ei sitä kuitenkaan silloin vielä miettinyt ehkä ihan niin pitkälle. Puhumattakaan sitten, että jos menee vaikka 10 vuotta ajan taaksepäin, niin ajatus siitä, että nyt naapuri, tai että Venäjä käy ihan oikeaa sotaa, ja voisi sanoa, että siinä on koko länsi sitten tukemassa toista osapuolta, niin kyllä se aika vieras ajatus olisi ollut. Se olisi ollut erittäin vieras ajatus, ja eiliset uutiset liikelle kannalle panosta, niin ne aiheutti kyllä erikoisia tunteita. Et me todella ollaan tässä tilanteessa. Joo, mä toivon voimia Moskovaa ja Pietariin ja muualle venäläiselle kansalle niin sanotusti tässä tilanteessa, että niin. Tehkää oikeita ratkaisuja. Niin, sehän siellä oli mielenosoituksia ollut just tätä liikekannalle paljon vastaan. Että. Ja aika paljon pidätyksiä. Joo. Mutta joo, tuleeko vielä jotain muuta tähän loppuun vielä, mitä haluaisi sanoa? Mulle ei tule oikeastaan sen enempää. Mä luulen, että ne oleellisimmat tuli sanottua ja yritetään kukin tahoilla me muistaa ja pienikin teko on tärkeä. Kiitos sulle Kaarle, että tulit jakamaan kokemuksia. Joo, kiitos. Kiitos. Ja kiitos kaikille katsojille ja kuulijoille. Jos tykkäsit jaksosta, niin pistä peukkua ja tulkaa ihmeessä tuben puolelle kommentoimaan. Ja me kuullaan ja nähdään taas ensi jaksossa.